Oikein mukavaa tiistai-päivää kaikille rakkaille kanavani kootselijoille. Siinäpäs on kuulkaas kolmen kovan kombo. Olikohan tämä kinkku ananas pizza, niin se taisi olla. Siinä on hetkinen savulohi. Joo, savulohi pizza on siinä. Slice. Ja siinä on broileri pizza sitten myöskin, tai pizza palanen. Kolmen kovan kombo. Näin se on. Ja tulkaapa taas kerran illalla kello 22:00 Galen kanavalle live. Lähtevät tulille. Toivottavasti on pidemmät liveet kuin pari viimeistä olleet. Toivotaan. Ja muistakaa tilata kanavani. Pääsette myöskin chattailemaan. Minä en ketään estä. Te itse estätte itsenne. Jokaisen videon alussa on aina pyyntö, että tilaathan kanavani. Jos sitä ei ole vielä hiffannut, niin se on sitten oltava ilman chattailyä. Jotenka, muistakaahan tilata kanava. Ja illalla kello 22, reikä. See you.